Ilves merkitsee mulle tää on mun kasvattaja seura ja tää on ollut hyvä kasvuympäristö tähän jääkiekkoon ja muuhunkin elämään, että tosi ylpeänä kannan Ilves-paitaa. No mä joutun kyllä komppaan nyt tässä, että aika samanlaista, että saanut pitkään olla tässä Ilveksessä ja nauttinut kyllä päivittäisestä tekemisestä. Mä varmaan aloitin joskus 8-vuotiaana. Mä olin silloin taisin tulla niin kuin Ilveksen johonkin kaupungin osajoukkueeseen ja sieltä on muutama kaverikin vieläkin jäljellä, että se oli hieno aikaa se. Mä aloitin itse taisin olla 5 vuotta, kun tulin tähän seurahommaan mukaan. Ja jengi taisi olla Ilves Dallas White ja Atalasta päin on se jengi. No, mä sain ainakin jääkiekkoon kipinän tuolta veli pelas jääkiekkoon, niin sitä kautta sitten halusi itsekin, mutta kyllä siinä kaikkia muitakin lajeja pienempänä kokeiltiin karatesta lähtien, että sitten jääkiekko oli jotenkin hauskinta, oli pelikaverit ja oli mukavaa, niin se sitten jäi sitten jotenkin, että rupesi sitä harrastamaan. No mä lähdin ihan kavereiden takia vaan pelaan, ei ollut kyllä vielä niin suurta kipinää ollut, että se oli lähinnä se, että just kun Atalasta päin oli kotosi, niin kaikki muut pojat lähti pelaamaan, niin ei voinut jäädä porukasta paitsi. No totta kai, varmaan jokaisella Ilveskasvatilla on ollut, varsinkin meidän ikäläistä, niin Raipe ja sitten monia muitakin, mutta ehkä se Raipe on se iso. Aika sama, että kyllä se Raipe varmaan se isoin oli, mutta joka vuosi tuli uusia kavereita, että muistaa Kolpi Genoveita ja Hannes Hyvöstä ja ketä täällä olikaan. Jalkapallo oli mulla ainakin aika pitkään, mutta jossain kohtaa sitten halusi ruveta panostaa jääkiekkoon, mutta mun mielestä se on tosi tärkeää, että niinku harrastaa mahdollisimman montaa lajia niin pitkään vaan kuin itse jaksaa, että se on niin iso etu sitten kuitenkin tässä urheilussa ja elämässäkin, että sieltä joka puolelta tulee kavereita ja sitten oppii niinku tuosta urheilustakin enemmän kuin pelkästään jääkiekkoa, että golfia tulee pelattua jonkun verran ja sitten rullakiekko oli tossa, mutta se on vähän nyt jäänyt, että mutta kyllä sitä kaikkia niin kuin pallopelejä tulee vieläkin kesällä pelattua koko aikaan. Niin, ja jalkapalloa kanssa jo itsellä ja nyt kesäisin tulee just kanssa noita pallopelejä pelattua aika paljon. Tennis nyt on omakohtainen suosikki meistä. Kyllä niin kuin tosi paljon hyviä muistoja, mutta yksi sellainen niin kuin tosi hyvä muisto. Mä muistan, me pelattiin silloin jo Villen kanssa samassa joukkueessa. Se oli Ilves Bostoni muistaakseni, niin oli joku jouluturnaus ja voitettiin Tappara finaalissa 3-2, niin se oli tosi hieno. Mulla nyt ei ole taas ihan tarkkaa, että minkä ikäisiä oltiin, mutta aika nuoria. Lähdettiin Jyväskylään saattele yön yli turnaukselle ja oltiin siellä jollain koulussa yötä ja se oli kyllä aika siistiä, että siinä pääsi ekaa kertaa niin kuin kotoa pois ja turnauselämästä nauttia. Oli kyllä hieno. No kyllä mä muistan joukkueen, se oli se Ilves Easti vai Bostoni vai mikä se nyt olikaan, mutta muistan kyllä niinku joukkueen suurin piirtein kaikki pelikaveritkin muistaa, että sieltä on vieläkin paljon muitakin kavereita kuin Mese, mutta mitäköhän se olisi ollut jotain 10 vanhoja, 11 vanhoja, kun mentiin samaan joukkueen. Mun mielestä siinä on niin kuin aivan varmasti tulee saamaan ainakin kavereita ja sitten hyvää liikuntaa ja hauskanpitoa ehdottomasti. Kyllä ihan samoilla linjoilla ja kyllä Ilves on niin kuin hyvä kasvualusta tuohon
urheiluun, ihan sama mihinkä lajiin, jääkiekkoon ja muutenkin elämään. Että ei, olen kyllä saanut tosi paljon itse tästä ja vaikka ei jääkiekkoa pelaiskaan, niin ihan varmasti olisin tyytyväinen siihen, että olen ollut Ilveksen junnuporukoissa mukana.